tämä on ollut hyvin mielenkiintoista aikaa nuorten kanssa touhuta ja opettaa. Minähän tulin aikanaan opettamaan operaattoreita tuotantoporaukseen. Ja tämänkin vanhan ukon mieli, niin se pysyy virkeänä, kun näin nuorten kanssa touhuvaa. Kaivostyö on muuttunut turvallisuuden kannalta suunnittelusta lähtien, niin otetaan kaikki mahdolliset riskit huomioon. Jos ajatellaan, että nuorikin tulee tänne, jolla on työura alussa, elämä alussa, perheen perustaminen. Täällä voi katsoa omaa elämää 20 vuoden päähän. Minun poika jatkaa perinteitä, joten olen täysin tyytyväinen, että olen valinnut oikean työn. Ainoa asia, mikä minua harmittaa, että minä olen niin vanha ukko, että minä en voi aloittaa alusta tätä hommaa.